oikein helppo 4. Vähän vasen. Jatkuu oikein eri miinus pitkä, varo kirraa päällä nopeeksi. Vähän liukas. Vasen eri. Kuusi. Vasen täys. Lyhyt oikein 7. Vasen helppo pitkä pitkä viettää. 120. Lyhyt oikein eri plus vähän sumppuun. Vasen helppo. Jatkuu oikein eri plus. Heti vasen oikein eri plus 5. Varo, vasen nopee. Vähän oikein. Vasen eri miinus. Jatkuu. Nyppi vasen nopee sisältä. 7. Vasen oikein eri 5 alas. Oikein K, iso sumppu. 4. Oikein nopee sisältä yli. Mene. 7. Oikein K kiree. 4. Oikein nopee vähän sumppu. 6. Oikein eri miinus. 3. Lyhyt vasen eri 3, ylös, varo nypyllä, heti vasen nopee sisältä. 5. Vasen nopee sisältä yli, 5. Oikein nopee, 4. Lyhyt oikein helppo, 5. Vähän oikein lyhyt vasen nopee. Nyppy täys 6. Oikein eri plus, lopussa suoraan yli, 5. Vasen täys miinus vähän sumppuun 8. Huomio, lyhyt vasen K, 7. Nyppy oikein eri plus 4. Vähän oikein vasen eri miinus pitkä pitkä aukee ja kirraa lopuus. Vasen eri miinus pitkä pitkä aukee ja kirraa lopuus. 4. Oikein helppo 6. Huomio, vasen K hämää. 3, oikein nopee. 6. Vasen eri miinus pitkä, lopussa 6 alas. Vasen eri, 7. Nyppy lyhyt oikein eri plus, 100. Huomio, oikein K kiree, 4. Oikein nopee, pitkä pitkä auke. 7. Huomio lyhyt vasen nopee. 8. Vasen hidas sisältä. Oikein helppo pitkä. 8 alas. Vasen eri plus. Jatkuu oikein täys. 8. Nyppy vasenlaita 5. Lyhyt oikein täys. Miinus 120. Lyhyt vasen helppo, 100. Pikku nyppy täys 110. Nyppy 100. Vasen täys. Jatkuu lyhyt vasen täys 120. Oikein täys miinus. Nyppy keskeltä 7 alas. Vasen helppo. Tulee enää mitään. Pitkä nyppy lopussa oikein laitasta 40. Lyhyt vasen täys miinus. Nyppy 8. Nyppy lyhyt vasen 5. Varo oikee eri. Lyhyt vasen 5. Varo oikee eri. Lyhyt vasen eri plus 6. Vasen eri. Oikee eri plus jatkuu pitkänä aukee helpoks. 5. Lyhyt oikee suoraan 6. Varo lyhyt vasen nopee. 7. Lyhyt vasen täys 130. Nyppy täys, oikein täys, 190. Nyppy täys, 140. Nyppy vasenlaita 5, oikein helppo tarkka. 120. Nyppy 8, varo oikein nopee pitkä. Kirraa vähän. 6. Pikku nyppy täys 100.
pikkunyppy sataa, vasen nopee pitkä. Vasen nopee pitkä, jatkuu. Tää on hirveä pitkä toisinpäin. Joo, vaseri plus. Pitkä. 200. Pikkunyppy täys 120 alas. 4 ylös, nyppy oikee eri. 5. Lyhyt oikee K sisältä. 120. Vähän oikee täys 170. Pikkunyppy täys 140. Oikee täys. Pikkunyppy 130. Pikkunyppy vähän oikeelle 6. Huomio, nyppy vasen K2. Varo vasen nopee. Vasen K2, varo vasen nopee. 3. Oikee nopee. Nyppy oikee eri 6. Hämää risteys oikee hidas. Jatkuu. Vasen eri. 6. Oikee eri. Pikkunyppy 120. Nyppy 160 alas. Oikee eri plus. 100. Pikkunyppy 120. Nyppy 3 oikee eri. Nyppy täys 8. Pikkunyppy täys 160 ylös. Nyppy 5. Varo, kivet sisällä, vasen nopee. 4. Oikee eri, pitkä aukee ja kirraa vähän. Nyppy 100 alas. Notko 3, vasen nopee, pitkä. 100. Oikee eri. 200. Tosi pitkä nyppy täys 200 alas. Varo oikee nopee. Varo oikee nopee. 100. Nyppy täys hyppää 140. Oikee eri miinus hämää. 140. Pikkunyppy 120. Vasen nopee, pitkä. Vasen nopee, sen nopee, pitkä. 8. Oikee eri plus. 140 ylös. Nyppy jatkuu, terävä nyppy 3, vasen eri. 140. Nyppy 8. Pikkunyppy oikee eri kapee. 200. Pitkä nyppy 8. Vasen eri plus. 140. Nyppy 8. Pikkunyppy 120. Pikkunyppy 6. Nyppy 100. Nyppy 100 alas. Puilla vasen eri tiukka. 160. Nyppy 180, iso nyppy 150 alas. Notko 5, vasen eri plus, pitkä kapee. 120. Nyppy oikealla 120 alas. Oikee eri miinus aukee. 150. Nyppy täys 100. Nyppy täys 150. Ennakkomerkki 100. Varo risteys oikee hidas. 8. Vasen eri plus. Loiva pitkä alku. Nypyltä sisään. 8. Nyppy vasen täys 120. Hae. Nyppy vasen täys miinus 100. Oikee täys miinus sisältä 4. Nyppy täys. Jatkuu pikku nyppy 8. Nyppy vasen laita 8, oikee helppo sisältä. Nyppy täys alas, 8. Pikkunyppy 3, varo lyhyt, vasen K kiree.
sisältä. Nyppy jatkuu oikee täys. Pikku nyppy 110. Pikku nyppy varo puilla, nyppy oikee nopee sisältä. Pitkä. 8. Nyppy 5, vaseri plus, pitkä sisältä, aukee vähän. 100. Pikku nyppy 8, oikee helppo. 280. Hai nyppy vasen täys, miinus 160. Varo vasen eri miinus sisältä yli. 140. Vähän vasen jatkuu. Nyppy oikee täys miinus. Jatkuu lyhyt oikee täys. 120. Nyppy vaselata oikee helppo. 7. Lyhyt vasen eri roiku. Vasen eri miinus sisältä yli aukee vähän. 140. Nyppy oikee eri. Nyppy lyhyt oikee sillalle. Vaseri plus sisältä. Oikee täys 200. Pitkä nyppy täys 200. Vasen eri sisältä yli menee 100. Oikee täys miinus 150. Nyppy vähän vasemmalle hyppää 100. Vasen täys. Pikkunyppy täys 200. Pikkunyppy 8. Oikee helppo sisältä yli. 8. Nyppy 100. Lyhyt oikee eri plus. Sisältä yli. 120. Oikee täys. 150. Varo. Nyppy 2. Vasen K. Kiree. Sisältä. 6. Nyppy täys 140. Lyhyt oikee täys miinus. Jatkuu oikee täys miinus. 290. Ja maali. Ei, että itse ei koskaan näin huonossa kunnossa kuin nyt on. Ei oo ollut, ei. Välillä tuli vähän nuottia varmaan liian aikaisin, kun ei nähnyt tuolta lupipyryä. Joo, ihan sama murhe meillä molemmilla. Nähtäisikään nähdä mitään.